Esittelen teille myös lisääkin kaulakoruja. Eli puuhelmistäkin saa samalla lailla kuin tavan helmistäkin, niin puuhelmistäkin saa tästä pitempiä ja sitten lyhkäisempää mallia, että saa kummin haluaa sitten tämänkin. Ja yksivärinä tai monivärisenä. Sitten on tämmöinen riipuskoru puuhelmissä tehty, on pantu riipuskoru sitten. Tämänkin saa valita minkä haluaa sitten mitä löytyy. Sitten on soukkerkoru, ja tää on 34,5 senttiä tämmönen soukkerkoru. Tämmönen helmistä tehty. Tämä magneettilukko on tämmönen putkimagneetti tähän sitten saadaan. Tai tavallinen, jos ei ole magneettia putkea. Niin eri väreillä saa sitten tämmönen. Tää on sininen, mutta on tehty myös mustanakin on tehty asiakkaille. Sitten on tämmönen soukkerkoru, on magneettilukolla oleva, tämmöisäkin löytyy. Sitten toinen on tämmönen vähän lyhkäisempää malli, ettei hirveän pitkiä tämmöinen soukkerkoru on tässäkin. Sitten on ihan helmistä tehtyä. Puideltu helmiä löytyy semmonenkin. Sitten on vihreästä, jos tykkää vihreästä. Sitten on ihan puuhelmistä. Näitä saa nopeasti tehtyä vaikka pienille lapsille, kouluikäisille tai eskari-ikäisille löytyy. Sitten on tämmönen pitkä ja paksu panssarikoru, tämmönen musta. Jos tykkää tämmöistä musta, on tosi näyttävää. Sitten on tämmönen helmistä tai tämmöistä kivijuttuista. Ja tää on 90 senttiä pitkä tämmönen. Tätä ei yksi kappale vaan. Sitten on käsikoru kuminauha 17 senttiä. Näitä saa äkkiä pienille lapsillekin tehtyä. Sitten on käsikoru tämmönen kukkanen. Tosi näyttävä. Ja tää on 20,5 senttiä tämmönen kukkanen. Kierrekorua näitäkin saa lisää eri väreissä, jos tykkää. Sitten on monimutkaisempi. Tätä ei tule ennen kuin tää oli niin monimutkaisempi. Ja tää on 46,5 senttiä tämmönen tosi vaikea oloinen. Tämmönen vaikea. Sitten on kuminahakoruja taas on tämmösiä. On 14 senttiä. Saa semmosiakin. Sitten on tämmönen kristallikoru, että jokainen koru tehdään erikseen ja kiinnitetään yhteen. Sitten jokainen palaa aina. Eli tämmöisiä oli nämä korut.